Yks niistä taas mennä jälkeen tonne? Okei, se on niinku... Mitä mä sanoisin? 1, 2, 300 metriä. Haluatko sä katsoa, meneekö lähelle katsoa mun merkkiä? Mitä voin mäkin katsoa? Se kipeäsi katolle just sopivasti. Se osui siihen katolle. Ei vittu. Jos niinku... En mä tiedä miten se... Toinen siihen niin ehkä osuu. Niin. Ei se kerkeä hyppää alas. Ei nyt se lähti pois. Niin. Mut tippuuko se ihan samaa kohtaa aina, mä en tiedä. Joo. Vähän enemmän oikealle. Sain sen nokkiin. Saitko? Joo. Morttorilla? Joo. Se kaveri on tästä päin. Mennään sit siihen. Jos se on huono, niin mä syytän sua. Joku näistä. Pick your poison. Mä kuulen, että mun peli kaatu. No, sä laskeudut siihen katolle sen tässä. Vittu. Ehkä. Ei, sä laskeudut siihen alas. Okei, tässä on jotain. Kun ei. Mitä vittua? What? Never die. Okei. Päivitys tulos ensi yönä. Näköjään tyhmää sieltä nyt tulee. Mitä? Osui. Pitää tää lataa koko ajan. Osuit. Osuit. Ei. Now we are after them. Yes we are. Mä saan toisen. Get fucked. Ja kumma. Mun mielestä se takana oleva, en oo varma. Tuossa oikeassa reunassa moke. Nyt mä lähdin just pois sieltä. Meillä on auto. Okei, onko tuossa moke vihreä? Meillä voi auto. Totta jotain noita autoja. Hyppäsi ulos. Joo taas. Shackil. Tän nokkii ton. Vihreällä on vihui, sit tossa alueen reunalla heti kun lähdetään tonne päin. Ei, selät tulee. Kiesi. Tossa. Laki. Ei var. Tää oli tarkoitus. Tarkoituksella vaan. Jaa. Freimit meni taas vettä. Nurkaut suisia. Naati. Täydellisesti ajoitettu naati. Hyvä. Pisti jonkun asetuksen, että ruumiit hävii heti kun ne kuolee. Ui. Sä kuuntele. Mitäs sä nyt?
Joku tulee. Oho, verikin on muuttunut vihreäksi. Kimmotan tosta seinän kautta. Joo. En flussa siis. Vitu Kimmo. Ai vittu. Taas se vitun nurko. Jos otat pidemmät ampu. Nokkasin. Mä ajatan vähän niitä taakse niinku. Okei. Tuossa tapahtui jotain outoa. Tota on kauhean smokee. Ja puskemaan. Se kattoi sua päin. Joo. Hyvä. Ei jos mä pitänyt ruveta ampua niitä satana. No, self-aide. Onks se joku shroudi vai? Self-aide. Mennä sinne saakka. Veipä. Kyllä. Kuule, mut mä en näe niitä. Mä näen joku laskeutu varjolla. No, tässä jo jossain ihan vieressä. Heittää mulla loppuun. Aha. Mä en kuulu yhtään, että sä heitti granaatin. Mä kuulin vaan sen molle. Se on vittu grosa. Se on tässä. Vittu. Hyvä. Missä oot? Juu. Mä en tiedä missä se kaveri on. Joo. Tää Tää Natti. Oh. Ja mulla kuolla. Pömpöp. Se nakkas mut uudelleen tästä vitun pikkuraasta, kun mä vagois. 250 tyyliä, mutta... Ei oo näyttänyt tänne Antti. Ei vittu puskema. Vittu! Sitä riikollimessa tässä. Oh. Ihan tossa vieressä vielä. Mitenkö? Onks toi hirveä safe? Don't chase me, chase your dreams. Oh, fuck me. Kannattaaks mun mennä sinne ympyrään kuitenkaan, jos mä jään tähän ympyrän reunalle venää? Ai vittu. Onhan siinä porukkaa vain. Jep. Mihin vittua mä sitten tuon nyt? Sain. Menen tohon ainoaseen taloon. Tuna huono. Täällä menee kans suoraan edessä. Flash hider. Koitaan jättää päälle. Kova. Että. Se on tossa. Mä osuin siellä taas. Okei. Seköhän se toinen on. Mä en syppää alas vahingossa. Joo. No kattuu se. Jep. Pääs sinne puskan taakse. Kaveri ampuu. Tai koittaa ampua. En tiedä missä se kaveri ampuu. Se hyppäs kaveri alas tuolta. Se hyppäs tosta katolta sinne Northwestiin. Katsotaan, että se pääsee sitäkin hakemaan. En tiedä menikö tuohon tielle vai ton tien taakse. Yritän täystellä. Jotain poukkuperä. Joo. Osui.
luulen, että se oli minäkin, anteeksi. Luulis väärin. Tuolla se vetää. Sai se pyöräkyydistä. Tuossa suoraan edessä nää tyypit. Olisiko toi tako? Osunko? Osui. Mitä vittua? Mitäkö se Riikolla se kaveris? Tietysti. Tuo alamäessä 160. 160. Okei. Toiset on Osui. todennäköisesti jossain tuon unmerkillä. Nokkasin. Se on se vielä alempana sit se kaveri. Se on se kiikkivä. Vittu mä en näe. Ai, vittu se. Mä tiputan selfide. Sen verran nostaa sen kaveri varmaan. En mä voi ottaa sitä. No, ei sitä enää, ei se toimi enää noin. Okei. Tänne et sä voi nostaa, kun sä oot nokittuna. Au. Tulee pohjoisesta naattia ja mä kuulen tää. Vittu niillä on noita naatteja. Miss me up. Missä mä oon siellä? Miten ei tappanut mua? Onko sä nähnyt Somko? Ei. Toisen pienen mennä. noki. Ei vittu.